Hannu Viljakainen, taulu 1. Heikki Ruohonen, taulu 2. Veijo Pakkanen, taulu 3. Arto Saukkonen, paikka 4. Ahti Hovi, taulu 5. Pertti Miettinen, taulu 6. Heikki Mäkinen, taulu 7. Tapani Lyytinen, taulu 8. Ari Kemppainen, taulu 10. Matti Mäkinen, taulu 11. Terho Ritvanen, taulu 12. Martti Kosonen, taulu 13. Timo Mäkelä, taulu 14. Ari Hämäläinen, taulu 15. No niin, Luodikon erä 12.35. Tervetuloa ampumaan Ilmaluodikon Suomen mestaruuksista. Ja aloitetaan. Valmistautukaa koelaukauksiin. Koelaukaukset, aikaa 3 minuuttia.
Lukot auki, aseet pöydälle. Valmistautukaa ensimmäiseen 5 laukauksen kilpailusarjaan. Lataa. Ovatko ampujat valmiit? Ovatko kaikki ampuneet? Lukot auki, aseet pöydälle.
Valmistautukaa toiseen 5 laukauksen kilpailusarjaan. Lataa. Ovatko ampujat valmiit? Ovatko kaikki ampuneet? Lukot auki, aseet pöydälle.
Ampujille muistutuksen, että ampumapaikalta ei liikuta ja esimerkiksi istumaan ei ruveta ennen kuin merkkiääni on päättynyt. Valmistautukaa 3. 5 laukauksen kilpailusarjaan. Lataa. Ovatko ampujat valmiit? Ovatko kaikki ampuneet? Lukot auki, aseet pöydälle.
Valmistautukaa 4. 5 laukauksen kilpailusarjaan. Lataa. Ovatko ampujat valmiit? Ovatko kaikki ampuneet? Lukot auki, aseet pöydälle, turvalippu paikoille ennen ampumapaikalta poistumista. Kiitoksia kilpailijoille.